Meillähän on ollut erillinen webinaario tästä jäykkäkouristuksesta ja sen uusista suosituksista, mutta tässä on tämmöinen lyhyt kertaus. Eli rokotusohjelma uudistuu, että aikuisten jäykkäkouristusrokotuksista on annettu uusi suositus. Uudistuksen tarkoituksena on vähentää tetanustehosteita. Mehän käytämme tällä hetkellä jäykkäkouristusrokotetta noin nelinkertaisesti Ruotsiin verrattuna esimerkiksi, jos kaikki, kun väestökin otetaan huomioon. Nyt siirrytään aikuisten 10 vuoden välein annetuista tehosteista 20 vuoden välein tehosteväliin. Ja tehosteet ohjeistetaan annettavaksi tietyissä iässä, jotta muistaa itse ja toisetkin tietää sitten helpommin, onko rokotettu lähiaikoina. Eli lasten ja nuorten ohjelmahan on meillä nyt tällainen, että 3, 5 ja 12 kuukautiset saa rokotteen, 4-vuotiaat ja sitten 14-15-vuotiaat. Ja aikuisten tehosteet, vähän kuin ensi viikosta alkaen oikeastaan, niin ne tulisi antaa 25, 45 ja 65-vuotiaille. Ja sitten tämän 65 vuoden iän jälkeen kuitenkin jätettäisiin vielä tämä 10 vuoden välein tapahtuva tehosteiden anto. Ikääntyneissä on ihmisiä, jotka ei ole saanut lapsuusrokotuksia, ja lisäksi nämä ikääntyneiden tehosteet ei toimi niin hyvin. He ei pysty vastaamaan näin niin hyvin kuin nuoret. Mutta sitten tämmöisen työikäisen väestön muut tehosteet jätettäisiin pois. Ja tämä 25 vuoden iässä annettava tehoste, niin annettaisiin tämmöisellä tetanusrokotteella, missä on myös hinkuyskäsuoja mukana. Meidän kaikissa tetanustehosteissahan on mukana kurkkumätä tällä hetkellä, eli se on tämä tetanus-D-rokote, mutta tässä 25 vuoden iässä annettaisiin lisäksi tämmöinen hinkuyskäsuoja. Esimerkiksi 65-vuotiaille, kun suositellaan tätä tehostetta, niin se voisi antaa samalla, kun annetaan ensimmäinen ikäperusteinen influenssarokotus. No miten toteutetaan tätä ohjelmaa sitten tänä vuonna? Niin, että ne, jotka on syntyneet vuonna 1993, ovat nyt 25-vuotiaita ja heille voisi antaa tämän DTAP-tehosteen. Lisäksi, jotka on syntynyt 73 tai 53, niin ne on nyt näissä iässä, joissa neuvotaan hakemaan tehoste. Ja tapaturmatilanteissa noudatetaan uutta ohjeistosta, josta on kohta myös tietoja. Edellisestä tetanusrokoteannoksesta kuitenkin pidetään vähintään 2 vuoden väli. Eli jos se on saanut juuri 24-vuotiaana nyt tetanus D-rokotteen, niin ei kannata antaa 25-vuotiaana tätä DTAP-tehostetta. Tiheät tetanusrokotukset, ne voi johtaa tämmöisiin laajoihin kipeisiin, unottaviin, turvonneisiin paikallisreaktioihin. Ja lisäksi voi tulla semmoista seerumisairautta, eli on niin paljon vasta-aineita, että saa siitä sairauden tunnetta ja yleisoireita. Eli vähintään 2 vuoden väliä suositellaan. On isojakin maita maailmassa, joista tätä 2 vuodenkaan varoaikaa ei ole, mutta ajateltiin, että turha ottaa niin lähekkään niitä tehosteita kuitenkaan. Ja sitten, jos nyt löytyy tänä vuonna 30-64-vuotiaita henkilöitä, joilla edellisestä tehosteesta on jo kulunut 20 vuotta, niin heille voi kyllä tietenkin antaa tetanustehosteen, vaikkei he olisi nyt noissa 45 tai 65 vuoden iässä. No miksi sitten tämä DTAP-rokote 25-vuotiaille? Päämääränä on rajoittaa hinkuyskätartuntoja nuorten aikuisten parissa ja näin suojata pikkulapsia. Meillähän on puolustusvoimissa annettu tätä DTAP-rokotetta ja on tutkittu, että se vähentää sekä sen ikäisten miesten, mutta julkisestikin myös vastaavan ikäisten naisten hinkuyskätapauksia. Eli sillä pystytään tuottamaan tähän tiettyyn väestöryhmään jonkinlaista laumaimmuniteettia. Ja pieniä lapsia ei voi heti syntymän jälkeen oikeastaan suojata mitenkään muuten kuin epäsuorasti, että rokote heille ei siinä hyvin pienenä toimi. Nyt on tarkoitus tosiaan antaa niille, jotka nyt on 25 vuotta. Jos on kuitenkin tosiaan saanut ihan hiljattain sen, niin sitten voi siirtää tätä. Mutta ei ole tarkoitus niin, että annetaan vaikka 26-vuotiaille ja 28-vuotiaille kaikille tänä vuonna. Silloin rokote ei riitä. Rokote riittää vain siihen, että tätä yhtä vuosikohorttia, eli niitä, jotka tänä vuonna täyttää sen 25, eli ovat syntyneet 1993, niin heille tarjotaan tätä DTAP-rokotetta.
Mutta jos on saanut viimeisen 5 vuoden aikana hinkuyskää sisältävän rokotteen esimerkiksi justiin puolustusvoimissa tai ollessaan työssä pikkulasten parissa terveydenhuollossa, niin rokotetta voidaan sitten siirtää. Että tälle 93 syntyneille henkilöille voidaan se antaa joidenkin vuosien päästä kyllä. No, miksi yleensä sitten tarvitaan näitä jäykkäkouristustehosteita aikuisiällä? Yksi tärkein syy on se, että jäykkäkouristusten se primaarivamma, mistä se jäykkäkouristus tulee, niin se voi olla niin mitätön, että potilas ei hakeudu lääkäriin, eli ei sitten muilla tavoilla voitaisi kuitenkaan ehkäistä sitä jäykkäkouristusta. Lisäksi jos ajateltaisiin, että no, sitten kun meille tulisi sellainen riskivamma, missä olisi suuri jäykkäkouristusriski, niin annettaisiin sitten antitetanusimmunoglobuliini, eli verestä erotettua vasta-ainetta suoraan. Mutta sekään ei toimi tosiaan, koska ihmiset ei hakeutuisi välttämättä lääkäriin ja olisi aika hassua antaa tämmöistä tetanusimmunoglobuliinia kaikenlaisiin haavoihin, vaan jotta sitten välttäisi sen, että ei kohtalaisen pienestäkin haavasta tulisi sitä tetanusta. Lisäksi tämmöinen etukäteen annettu immunoglobuliini ei välttämättä yksin estä taudin kehittymistä. Se on aika lyhyt se suoja, minkä tämmöinen valmiiksi annettu vasta-aine ihmisessä kestää. Tavallaan on kuukauden ajatellaan, että se suoja kestää. Et senkin takia on parempi, että ihminen itse pystyy tuottamaan sitä vasta-ainetta. Lisäksi me ei mistään enää voitaisiin kerätä tätä immunoglobuliinia, jos verenluovuttajien veressä sitä ei olisi. Eli senkin takia tämä olisi kestämätön tie. Eli kaiken kaikkiaan tämä rokotusohjelma jäykkäkouristuksessa, ja jokaisen ihmisen rokottaminen jäykkäkouristuksen kohdalla on tärkeää, koska siinä ei ole mitään laumasuojaa, sehän ei tartu ihmiseltä toiselle. Se ei yhtään auta, vaikka naapuri on rokotettu. Jokaisen pitää siitä rokotesuojastaan itse kantaa huolta. Eli vaikka me nyt harvennamme näitä tehosteannoksia, niin se ei tarkoita, että tämä olisi tärkeä rokote. On vaan tietoa tarpeeksi siitä, että semmoisilla ihmisillä, jotka on saaneet lapsuusrokotukset, niin se 20 vuoden välein annettu tehoste riittää. Eli koosteena tetanustehosteiden väliaika alle 65-vuotiailla on tästä lähtien 20 vuotta, ja 65 vuotta täyttäneillä jatkuu edelleen 10 vuoden välein. Ja tehosteita 25 vuoden iässä annetaan tämä DTAP ja 45 vuoden iässä DT. Ja tänä alkaneena vuonna rokotetaan nyt siis 93, 73 ja 53 syntyneitä. Ja tetanusta sieltä vielä rokotteiden minimiväliaika pidettäisiin siinä 2 vuodessa. Kiitos.